Jep. Hello! In this episode of Finnogri Machining, I recommend you to switch on the subtitles unless you speak Finnish. This is because the rest of this episode will be spoken in Finnish. No niin. Eli tässä episodissa, tässä jaksossa käydään läpi tämmöisen polkupyörän vanteen pinnotus. Mun poika tuli visiitille ja hänellä oli mukanaan semmonen vanne, jossa ei ole pinnoja eikä keskiö. Ja nyt tehdään tämmönen vanne. Ja syy moiseen on se, että ensinnäkin mulla on pikkasen painoa päällä. Eli siihen tulee tavallista tanakammat pinnat. Plus sitten se, että se jarru siinä etupyörässä, mulla on semmonen perinteinen polkupyörä, semmonen maastopyörä, jossa on etujarruna niin kuin tämmönen perinteinen, joka jarruttaa kumipaloilla vanteen sivuista. Siinä on tiettyjä ongelmia, muun muassa se, että se vanne kuluu. Ja se voi olla pirun vaarallista, jos se vanne risahtaa rikki. Ihan oikeesti. Etuvanne, jos menee, niin huhuja. Nyt siihen tulee semmonen rullajarru sitten siihen keskiöön. Ja tämmöisiä keskiöitä ei välttämättä ihan niin kuin kaupallisesti ole saatavana. Eli ne joutuu pinnottamaan ja tekemään itse. No, operaatio ei sinänsä ole mutkikas. Katsotaan nyt. Ensin pikkasesta vannetta jouduttiin, kun sinne tuli tukevammat pinnat ja sitten se vanne ei ne pinnat ei sopinut siihen niin kuin reikiensä puolesta. Nyt jouduttiin kalvamaan suuremmiksi niitä reikiä, se oli ensimmäinen operaatio. Ja sitten aloitetaan se varsinainen pinnottaminen, joka on yllättävän helpon näköistä, mutta ilmeisesti on näin, että siinäkin kokemus on se, joka auttaa. Kun niitä tekee kymmeniä, ja kun niitä tekee kymmeniä tien päällä, niin se on joku, joka tekee sen, että se näyttää varsin sujuvalta puuhalta. Katsotaan nyt ensin se kalvaminen, miltä se näyttää. Pyörän vanne. Siinä ei ole pinnoja. Ja Vilja, mitäs tää on, niin on näitä tehnyt joku sen kappaleen. Ja nyt olisi tarkoitus tänään heittää pinnat tuohon pyörään. Lähtee siitä, että meillä on siinä on jotain tämmöisiä, mitä nämä nyt on? Nippeleitä. Tää on nippeleitä. Nämä on liian isoja noihin reikiin, mikä siellä on. Ne joudutaan nyt kalvamaan isommiksi ja siihen me käytetään tuommoista. Tää on itse asiassa yllättävästi sopiva. Tää terä on tämmöisen tarkoitettu ISO 9 lukitustapin reijän, siis kartiotapin kalvamiseen. Ja sitten voiteluaineena käytetään tämmöistä kuivaa tavaraa, joka on tämmöinen kuin Boe Lube. Tää on jotain niin kuin sianhiraa tai jotain vastaavaa, että se sitten. No niin. Sitten niissä on jotain suuntien suhteen, ne pitää osua jotenkin. Pitää katsoa, että menee siihen oikeaan suuntaan, mihin köyhän on tulossa sitten siinä navalla kiinni. Että joo, no niin. Eka reikä jo tehtiin. Joo, jos se nippeli taittaa sitä pinnaa sitä kierteen kohdalta, niin se sitten katkeaa ajan kanssa. Että Siinä on se. Joo. Joo, eli se on syytä niin kuin olla vähän vinossa se reikä. Se on, joo, no aina kyllä näistä niin navoista näkee, se on syytä pinnottaa sillä niin kuin on porattu. Mutta siinä että se riskeeraa sen, että se katkee ennen aikoja. Joo, okei. Okay. Ja tää ei sopinut meidän pylväsporakoneeseen, kokeiltiin kyllä. Että tässä on pieniä reikiä, mutta ei vaan sovi koneeseen, niin ei. Nyt tehdään käsiporalla sitten. Se on helppo, kun
joka 4. reikä tulee kumminkin tismalleen samaan suuntaan. Joo. No eikö ne kannata sitten tehdä ne joka 4. Joo, näinpä näin. Ja sitten taas seuraava joka 4. Ja niin edespäin. Eli siinä on 1, 2, 3. Siis tämähän tehtiin. Se on tehty. Niin, Y, K, K ja seuraava K on tuo. Yes. Okei. Okay. Ja sitten vaan oikeaan suuntaan ja puraamaan aikaa siinä. Joo. Joo. No niin. Joo. Mä oon tänään laiska mitään tekemättä. Tyhjä pantti tässä. Tuohon noin suurin piirtein. Tähtää siihen oletettuun. Joo. Oletettuun navan reikä. Joo. Joo. Siitä vaan. No. Ja sitten aina Olihan se oikein. Eikä 3 välissä ja sitten siitä tuli reikä. Jes, hyvä. Se on aina hyvä tarkistaa selkeä kun reikä. Joo. No niin on. Siinä vaiheessa niitä varsinkin on hyvä tarkistaa. Joo. Toi on semmoista 1, 2. Joo. Niin, mä en häiritse laskemista. Joo. Toihan on sellaista niin kuin poraukseen tarkoitettua voitolainetta, jota käytetään lentokoneteollisuudessa, koska sinne ei saa jäädä öljyjäämiä mihinkään. Niin tää on tämmöistä ihan kuivaa pölyn näköistä tavaraa. Mä en tiedä mitä siinä on. Mä luulen, että siinä on teflonia muun muassa joukossa. Ei harmaita aavistusta, mutta toi tekee sen, että alumiini ei takerru tuohon tässä tapauksessa kalvaimeen. Nyt on puolet reistä tehty vai? Pitäisi jotenkin saa niinku tohon suuntaan parantaa. Joo. Tai ehkä mieluummin niinku... No itsestä niinku vinoa poispäin aina parempi tehdä. Niin. Niin on. Yksi vaihtoehto näin tai sitten näin. Noin päin on huono. Niin mä luulen kanssa. Et vaihtaa kättä mieluummin ja sitten näin. Joo. Ehkä. No nyt on sitten vanteeseen kalvettu sopivan kokoiset reijät ja oikeisiin kulmiin. Ja kuten tuossa selviskin, niin ne kulmat on tärkeitä sen takia, että no mulla on tässä 1 pinna. Joo, näitä muuten sitten kannattaa olla 2-3 ylimääräistä, kun, jos itse pinnottaa vanteensa, koska näitä on melkein mahdoton saada sitten ihan täysin samanlaisia myöhemmin. Tässä pinnassa on se, että jos se reikä vääntää tätä nippeliä, siis tässä on tämä pinna ja sitten päässä on nippeli, jolla se pinna kiristetään. Ja nyt jos tämä reikä ei ole semmoisessa suunnassa, mihin se pinna tulee siinä vanteessa, niin se vääntää sitä tuosta kierteen kohdalta. Ja tämä kierre on tämän pinnan heikoin kohta. Ja nyt jos se vääntää sitä siitä heikommasta kohdasta, niin se katkeaa paljon helpommin. Eli sen takia ne reijät pitäisi olla mahdollisimman tarkasti niin kuin siihen suuntaan, mihin se pinna tulee, kun se tulee sieltä vanteesta. Ja nyt sitten ruvetaan käymään läpi sitä pinnotusta. Ja mulla on pari animaatioakin, joka mä tein selventää tätä asiaa. Ja sit mä oon vähän pahoillaan tästä, että mun autofokus on out of focus. Se ei nyt näyttänyt oikein niin kuin tykkäävän tästä. Ja sen takia nämä on pikkasen sumeita nämä kuvat, mutta no animaatiot saattaa auttaa ymmärtää, että mitä tässä oikein tapahtuu. No niin, jatketaan sen pinnottamisen kanssa. Aha, hyvä. Yes, hyvä. Onko hyvä? Oh, hyvä. Mä
Älysin vaan mitä sä tarvitset. Joo, se on kiva, että saa nosteltua. Ne vaan pitää sitten olla niin, että sä kelaa sitä. Niin. Oota. On se liian kaukana. Ei se ole hyvä siinä. Joo. Jep. Joo. Sitten vaan. Sitten vaan niin. Napa käteen ja menoksi. Ja se tulee tohon napaan nyt se, mikä hydraulinen jarru se nyt on. Joo. Okei. Täällä on sitten tommoista, mikä toi nyt onkaan, mä en tiedä ton kiinnikkeen nimeä, mutta Joo. Okei. Nyt on hyvä tilanne, jos haluaa vielä tarkistaa itse laakret ja kiristyksen, niin tässä kohtaa en mä tiedä. Tai voi se myöhemminkin, ei ole paha. Niin. Joo. Miksi siinä on toi mökkylä? Toi. Hyvä kysymys. Onko se dynamo? Ei kai. Ei oo dynamoa, se on tässä niinku levy, tai tän niinku rollajarru tässä. Tää on niinku musta osa. Mielenkiintoista. en yhtään tiedä. Sitä mäkin olen vähän miettinyt, että se on kyllä aika paljon paksumpi tosta. Ja painokin tulee hullu. Mut siis onko se siihen jotenkin, niinku, onko se power-modulaattori tai joku, että jos ihan niinku lyö, ei se kai sitä voi olla, en tiedä. Niin sehän voi olla semmonen, että jos sä lyöt jarrut totaalisesti kiinni, niin tuo lähtee luistamaan. Niin, voisiko olla? En tiedä, ei. Joo. Näyttää ihan ihme homma. No, mutta hyvän, siistin näköinen se on. Joo. Joo. Tuo pikalinkku pois ja sitä ei tässä tarvii. Hyvä. Sitten vaan 2 sekapinnaa. Pitää ensinnäkin katsoa, että miten tällä jarrutellaan ja miten tällä niinku poletaan. Mutta koska tässä on jarrut, niin iso venytys tietysti tulee niihin pinnoihin, jotka jarruttaessa nyt sitten niin joutuu. Niin. Ja ne pitäisi tulla uloimmaksi, ne mihin kohdistuu isoin venytys, ne pinnat. Ja se pitää sitä pakkaa kasassa ja pitää sen renkaan niinku enemmän niinku suorasta tai niinku. Niin, se niinku, no joo, kumminkin. Uloimmaksi? Mille uloimmaksi? Silleen, että täältä. Mutta se selviää kohta paremmin. Joo. Hei, katoa. Meneekö nää muuten läpi tästä? Tääkin onkin hyvä. Se meni siitä nyt. Onpas se? Tää on kyllä. No mutta se on syytäkin olla aika tarkka se reikä. Joo. Se on kyllä. Joo, mene. Menee. Joo. Kyllä tää on ihan hyvä. Se ei. Joo, ei tätä kyllä näin paksulle pinnulle tai ihan olla tarkoitettu, se oli kyllä niin tiukka. Mutta ei se mitään, ei se sitä huonoa. No siis joo. Joo, mutta joka tapauksessa pitää siis sisäpuolelta lähteä laittamaan niitä ensin mieluummin. Aha. No eikö tuo ollut sisäpuolelta? Ei vaan siis immäiset, koska ne ulkoa on helpompi sitten pujotella. Eli ulkopuolelta niin kuin sisälle. Ahaa. Ja nyt sitten kun lähdetään miettimään, että tässä miten tää menee tää rengas kulkusuunnassaan. No, missä se venttiilireikä? Tuolla. Niin. Tuossa on niinku rengas. Tuossa on niinku kulkusuun toinen päällä menossa, niin nää niinku kun jarruttaa, niin se vetää niinku. Joo, Pitäisi nämä pinnat niinku tiukalle, joten nämä pitäisi mennä tähän suuntaan, nämä sisemmät. Juuri näin, okei. Yes. Niin, eli tässä nyt on sillä, että tämä puoli menee tohon, ja se oli nyt sit siitä seuraava niin tuolta puolelta, eli tohon toi. Tähän tänään näin. No niinku pikkusen erillään nämä kaikki. No joo, ne on puolessa väleissä niin. Niin. Joo. Jep. No niin, no nyt kun siellä laittaa 2, niin sitten ne jo pysyy siinä, eikö vaan? Jep. Missä nippelit tossa noin. Eli tää pystyy tekemään ihan niin kuin olohuoneen sohvalla. Jee, tähän asti. Joo. Ne on niin puhtaita nuo osat, että. Periaatteessa joo. Joo. Jos laittaa silleen johonkin asti. Voi vaikka
Se voi olla hyvä idea laittaa niin johonkin merkkiin asti, niin se sitten tulee suurin piirtein suoraksi suorilta. Valmiiksi, joo. Niin. Kun sitä lähtee kiristämään. Noin, siinä olisi niinku ekat pinnat. Joo, just joo. Sitten vaan koko kierros. Tällainen parettain. Eli nyt seuraava samaan suuntaan tulee vähän ja sit vaan omalla tavalla. Minut sit tulee, eihän se ole niinku seuraava pinna, reikä, vaan se on... Ei, kaksi väliä. Eli yksi yli niinku. Niin, kyllä. Niin näissä yksi kans. Joo, siitä yksi Eli yli. tästä. Aivan. Just joo. Mutta tää on niinku mun mielestä yksinkertaisin niinku hahmottaa toi, että mikä pinna menee ja mihinkin kohtaan, kun laittaa tälleen pareittain. No. Ja sit se pysyy tälleen. Aivan, sehän on niinku, se nimenomaan se, että sitä ei tarvitse itse asiassa joo, kun sä sanoit, että sä vielä mitään tarvitse telinettä, niin tottahan se on, eihän sinä tarvitse. Niin. Nythän se pysyy jo ihan niinku suorastaan omine aikoina. Kun tekee ja sitten jossain vaiheessa huomaa, että ei hitto, nyt nämä on väärin jotenkin. Joo. Mulla on yksi reikä liikaa täällä. Joo, se on aina kiva. Sitten lähdet katsomaan taakse, että missä se oli. Sun pitää puoli vannetta sitten siihen kohtaan mennä takaisin. No sentään pystyy siirtämään, mutta tiedätkö sä, kun tehdään hammasrattaita? Joo, se on kiva. Jos siinä on käynyt silleen, että sä et nimittäin huomaa sitä ennen kuin vasta ihan lopussa. Että nyt tässä on nyt jotain vikaa, että tämä viimeinen hammas tuli puolikas. Ja se on niinku, sillä hammasrattaalla ei sitten tee mitään, että se oli sitten siinä. Jep. Joo. No noin sitä, mutta saattaa sekin olla työläs homma. Niitä siirrellä. Helvetin helpon näköistä tuo menee kyllä. Joo, ei tää mitään vaikeaa sinänsä on. Joo. Kunhan pysyy laskuissa ja silleen, mutta tässä on aika helppo pysyä laskuissa. Se on 2 laittaa ja 2 väliä ja 2 laittaa ja 2 Joo. väliä. No noi reijät porattiin vähän vinoon just sen takia, kun ne tulee vinoon. Eli nyt siis oli se niin, että jos ne reijät on ihan suoraan kohti keskustaa, niin siinä käy niin, että se vääntää sitä pinnaa sen nippelin ja pinnan välinen liitos, niin se saattaa katketa se pinna helpommin siitä. Joo. Nippeli ei taitu ollenkaan. Mitä? Nippeli ei taitu ollenkaan, se kaikki taitos tulee sitten siihen nippelin juureen. Joo. Joo, vaikka on miten paksu pinna, niin se on silti kuitenkin vapi. No niin, mitäs tää näyttää? Näyttää vähän siltä, että hetkinen, onko meillä niin pitkät pinnat? Mutta eiköhän tää ole ihan hyvä. Joo. Yes. Ja nyt on helppo tarkistaa, se on joka toinen. Joo. Joka toinen ja sitten 2 väliä joka paikassa. Joo. Tässä välissä. No se näkee kyllä tosi nopeasti, jos ne on pienessä. Jep. No niin, nyt siinä on puolet pinnoista laitettu paikalleen. Ja tää on vielä niinku helppo homma tehdä, mutta niin kuin jälleen kerran huomasitte, niin näköjään tää pitää tehdä tosi tarkasti niin, että ne pinnat on just oikein saman mittaisia. Se helpottaa myöhemmin niinku tosi paljon. Eli jos ne pistää vaan sinne päin, niin sen jälkeen siinä on hirmu urakka saada ne joutuu joka tapauksessa tekemään niin, että ne on niin kuin täsmälleen oikein. Eli että sen vanteen saa suoraan joka suhteessa, niin se on, kannattaa lähteä, niin kuin, kannattaa tehdä hyvä lähtökohta jo, ettei sitten lähde sooloilemaan siinä, että laittaa vaan ne mutterit paikalle, että nyt se on hyvä. Ei, vaan ne on syytä katsoa joku paikka esimerkiksi siinä tämmöisen nippelin päässä, niin voi katsoa vaikka, että mistä se kierre alkaa ja laittaa ne täsmälleen samalla tavalla kaikki pinnat. Se ensimmäinen kierros. Niin se helpottaa kovasti. No,
nyt sitten on vuorossa se toinen kierros, eli nythän siinä on puolet pinnoista, nyt pitää ne laittaa ne loput, ja tässä kohtaa sitten homma rupeaa menee melko, tässä kohtaa mulla olisi niin sanotusti mennyt käsi päähän, näin. Okei, katsotaan nyt mitä tää sujuu. Joo. Sit vaan niin seuraavat. Voi aloittaa mistä kohtaa tahansa. Mä ainakin tykkään laittaa sillä niin aina pareittain edelleenkin, mutta aina vähän niin kuin ristiin. Joo. Niin se tulee jotenkin tasaisemmin. No niin, eli nyt niitä ujutetaan niin, sitten. Tää oli vähän tiukkoja nää, niin saa nähdä, että miten nää saa niin tulemaan. Niin nämä pinnat oli niinku... Jos voit yrittää pyörittää sitä, se saattaa mennä pyörittämällä läpi sitä jengasta. Niin menee se, joo, mutta... Joo, mutta sä katso sitä, sä muistaa. Kaikki pyörittää, no ehkä jaksaa. Joo, siis eikä se mitään hirmu voimaa tarvinnut. No ei ihan valtavasti. Oliko se 4 X-sidonta, mikä tässä piti olla? En mä tiedä. Eli se tarkoittaa sitä, että se ristää 4 pinnan kanssa. Eli tuossa on eka, toka, kolmas, 4, ton kanssa pitäisi vielä ristetä. Ja sitten täältä vaan pujotella. Ja tuohon noin. Tuohon pitäisi tulla. Ups. Mitä hups? Ihanko siihenkö se tulee? Joo. Kyllä. No tää olikin erikoinen. Kui? Todella. Ai kui. Saisiko se kiinni sille kierteelle? Nää ekat on aina vähän hankali. Ai jaa. Sekö muuttuu se tilanne sitten kun... No joo, se menee helpommaksi kun se alkaa vääntyä siihen sun. Tässä on vaan sitten alttapäin, me sitten vähän auttaa. No semmonen löytyy. Kiitos. Onko liian iso? Ei kun se kyllä. Jep. Joo. Niitähän ei kiristetä tuolta sitten, eikö niin? Että ne kiristetään itse asiassa täältä niin sisäpuolelta sillä työkalulla. Kumpi vaan. Jaha, ai nyt voi kiristää myös ruuvimessa. Joo, ainakin johonkin pisteeseen. Joo. Ja se on olemassa sellaisia nippeleitä, mitä ei muualta voikaan kiristää kuin tuolta ylhäältä. Ai, eli joka on niinku pyöreä tavalla. Jotenkin se ruuko on siis niin pyöreä, että siihen... Tai ylipäätään se ei välttämättä jatku niin tosta pidemmälle. Ai joo, okei. Ne on kaikki oikeastaan tuolla. Eli 1, 2, 3 ja 4 risti tuosta noin. Tuolta ja sitten tuolta. Tässä vaiheessa mulla menisi kyllä muuten oikeesti niinku sormisuuhun. Mä olisin laittanut sen varmaan jotenkin väärin. Niin, se riippuu siitä mikä sidonta tekee. Niitähän on monenlaisia. Aha. Siis niin ne pitää jollain tietyllä tavalla niinku sitoa toisiinsa vai? No siis joo, ne tuossakin piti mennä tuolta yhden ali, että se tulee jämäkkä. Eli nehän nojaa niin tuossa keskelläkin toisiinsa noin. Niin, eli jos ne ei nojaisi, niin mitä siitä seuraisi? No se ei ole niin tukeva, vaan ei se nyt sinänsä niinku... Joo. Mä kun katson tuota mun fillaria tuossa ulkona, niin siinä ne ei ole niinku kosketuksessa ne pinnat toisiinsa. On todennäköisesti siitä alhaalta. Se on vaan kun se on 3 X. Niin onkin. Joo, no ihan sieltä juuresta. Se No tulee... ihan sieltä juuresta. Joo, 3 X sidonnassa tulee lähemmäksi napaa se, missä ne niinku ristee. Eli nyt kun mulla ei ollut siis sopivaa kokoisia, 3 X normaaliselta. Okei. Se mitä yleensä käytän, mutta mulla ei ollut sopiva kokoisia pinnoja, niin, mutta ei, tässä kyllä tulee vähän lisää painoa. Vähän lisää vituutta pinnoja. Joo, mutta... Mutta se ei niinku vaikuta periaatteessa niinku mihinkään tukevuuteen tai muuhun. Ei, ja joku pitää 4 sidontaa parempana. Aha, 4 ja 3 sidontaa. Sitä on niin käytetty enti vanhaa huomattavasti enemmän sitä 4 sidontaa. 5 sidonnankin voi tehdä. Sitten 2 on jo huono, koska se ei tue kunnolla. Ja mitä vähemmän se ristää. Pahinhan on se, että se menee ihan suoraan ne pinnat tuolta niinku. Joo. Niinku. Joo, voin ymmärtää. Ja silläkin voi tehdä kyllä, mutta se ei ehkä niinku... Joo. Eli nyt siinä käy niin, että se vääntää sitä keskiöä niin kuin siihen silleen sopivaan paikkaan, niin että ne seuraavat pinnat menee vähän helpommin. Joo. No noihan näytti niin oikeasti hankalilta vähän. Oli ne vähän jo, joo, mutta
Kyllä täältä voi yrittää painella näitä niin alas, niin se kääntyy vähän oikeampaan asentoon toi napa tuossa. Niin. Joo. No, tuo varmasti huomaa tosi nopeasti, jos se on tehnyt varmaan jo 3. pinnassa huomata, että ei tää mennä. Ehkä. niin. Kyllä niitä saattaa aika pitkälle. Ainakin alkuun saattaa tehdä aika pitkällekin, niin kuin tajua, että ei mitään. Tää ei kyllä ollut ihan tämän kokoiselle pinnalle tää. No, ei se mitään. Siis sehän on just oikein kokoinen, se menee sinne ja luistaa siellä reiässä sitten. Joo. Silloinhan se on niinku, sanotaan se on maksimaalisen kokoinen pinta siihen. Joo, se kyllä meni tuolta läpi hyvin, missä ei pitänyt taittaa yhtään. Mutta tää puoli, missä pitää niinku, tulee pikkusenkaan niinku, kulmaa siihen, niin niin sitten se joutuu jo. Heti ottaa kiinni. Joo, mutta ei se nyt enää ota. Ei se ole vaan toiko. YKK ja 4. risti. Ja tässä pitää myös vähän katsoa, että se ei se on hyvä naarmia koko vanteista maaliin. Joo, justi. Joo, no niin, okei. Sitten voi käyttää, no tähän on olemassa työkalujakin, mutta siis jos on niinku... Mä katsoin, että se sillä pinnalla ne pyörät. Ne on niinku itse asiassa 2 kohtaa ristissä siinä. Siis tässä ne koskee toisiinsa. Joo. Eli se menee siihen. Mutta siellä juuressako ei? Ei. Aha, okei. Mä oon tehnyt vitosella tehnyt sillä, että se on tossakin ollut. Joo. Ja sitten niin kuin täällä toisen kerran. Joo. Niin silloin se pystyy niin 2 laittaa ristiin, sitten siitä tulee 2 kohtaa. Mutta se on hankala, sitä saa kyllä aina polistella ja välillä on keulaakalla sitten kun sä suoristat sen, kun ne niinku... Hankaa toisin. Niin. Että se elää aika paljon se. No joo, mä tuota tarvinnut. Just joo. No tää on ihan hauskaa. Istuu vaan ja katsoo kun toinen tekee. Niin, no. Wow. No joo. Viimeinen pari taitaa olla tämä. Mitä sulla on ylimääräisiä sitten noita pintoja? On totta kai. Ja ne tulee tähän mukaan. Niin jos varausi. Jep. Vaikeeta löytää niin just samanlaisia pinnoja sitten. Niin ja sitten kun se on venynyt ja katkenut, niin sitten on tietysti toinen puolikas hukassa ja sit sä et oikein tiedä, että pitää irrottaa varmaan 1 pinna malliksi sieltä. Ja... No kokohan näissä olisi tiedossa. 297. Sillä voi lähteä hakemaan, mutta siis jostain se täytyy tilata kumminkin. Yksittäisen pinnan tilaaminen ja saaminen voi olla kyllä aika... Menikö tuohon? Meni. Onko kaikki oikein? Niin. Ei se tohon mene. Se menee tänne 1 tänne päin. Noniin. No. Niin, koska sieltä tulee... Hetkinen, joo. Niin se on aina, joka toinen on samalla puolelle. Joo, niin.
Tässä on niin monta kohtaa, mistä se voi niin tarkistaa, menikö se oikein. Niin, mutta tossakin, jos sä laitat se siihen edelliseen reikään, niin sitä pinnaa ei saa kireellä. Ei. Joo, tässä vaiheessa niin näkee helposti, että jos on niin väärin laittamassa. Onpa nyt hankala, se saa tuolta. Nyt se meni. Wow. Se kuulostaa erilaista. Joo, siinä oli joku. Mm-hmm. Joo. Tää on vissiin viimeinen. Ei kun tuolta puuttuu vielä. Mm-hmm. Se on välistä. No niitä Mutta tässä nyt ei, kun tälleen jokaisen pinnan pistää vähän niin kuin erikseen, niin tässä ei ole niin väliä vaikka joku unohtuskin. Niin Aha! se voi aina käydä täyttämässä sinne myöhemmin. Ja, niin. Ja. Kunhan ne ensimmäiset pariskunnat on kaikki oikein niin paikallaan. Juuri niin, eli se on itse asiassa hyvin tärkeä vaihe se ensimmäinen. Tai ne ensimmäiset 2 vaihetta. Ei kun ensimmäinen vaihe nimenomaan. Niin. No sitä mä pitäisin ensimmäisenä vaiheena sitä pistää vaan ne sisällät pinnat. Niin, joo. Kyllä se vaan oleellisesti helpottaa tuota roolia. $140 systeemipaino. No joo, no kyllä se mun vielä kestää. Joo. Se on hauska, kun ne näyttää nyt niin kuin ne olisi tiedätkö vähän mutkilla ne pinnat, mutta ilmeisesti ne oikeenee sitten kun ne on ne mutkilla, joo. Joo, oikeenee ne siitä. Ei niissä niin pahoja mutkia ole. Jaha. Mutta jos se oikein mutkalle laitat, niin et sä saa sitä kiristämällä oikaistua. Niin, mutta siis mä tarkoitan, että ne olisi niinku liian pitkiä tai jotain. Niin, joo. Niin. Voi ne olla liian pitkiä. Mutta niin eihän ne ole lähellekään tuolla vielä niinku veetty kileillä. Niin. Niin ja siis sehän niinku, joo, siinä onkin mielenkiintoinen operaatio niiden kiristäminen. No. Kuinka tarkasti nuo pinnat on samanlaisia? On siis yllättävää. Joo. Ei niissä ihan mahdottomasti, mutta ei siihen voi sokeasti luottaa, että kyllä se pitää, jos sä kaikkia pitäisit saman verran kiristäisit, niin ei sitä niinku hyvää tule silti. Niin, eli ne on oikeasti niinku, joo. Mutta se on hyvä lähtökohta laittaa johonkin, esimerkiksi tuohon kierroteiden alkuun niin vetää ja sitten siitä lähtee kierrokselta kiristää. Nyt se on jonkunlaisen niin alun. Joo. No nyt on se toinenkin kierros pinnoja siellä ja se on semmoinen helisevä ja löysä aparaatti. Ja nyt seuraava homma on sitten laittaa se jonkinnäköiseen kireyteen. Ja mä en arvannutkaan, mä myöhemmin kokeilin sitä, mutta tässä kohtaa se tulee kohtuullisen tiukkaan jo mokoma. Et se näyttää löysältä, mutta ne ei todellakaan ole löysiä. Ja nyt kun se laitetaan, niin ne kiristetään aina saman verran joka puolelta. Ja siinä pitää olla tosi tarkka, että sä kiristät niitä saman määrän aina kun sä vedät ympäri sen vanteen. Ja sitten, jos et sä niin tee, niin sen jälkeen sulla on kierrovanne käsiteltävänä. Ja se viimeinen rundi, joka on vielä tämän jälkeen tulossa, niin on sitten entistä vaikeampi. No niin, katsotaan nyt se pinnojen alkukiristely. Mutta se on hyvä lähtökohta laittaa johonkin, esimerkiksi tuohon kierroteiden alkuun niin vetää ja sitten siitä lähtee kierrokselta kiristää. Nyt se on jonkunlaisen niin alun. No, tuossa ei kuitenkaan luojan kiitos puhuta sellaisista toleransseista, millä noita metallikappaleita työstetään. Niin. Eli mä eilen justiin yhden haimerin kellotin paikalleen.
Se on semmoinen mittalaite, jolla mitataan niinku kappaleen paikkaa tuohon jyrsimen karaan nähden. Ja se pitää säätää se itse laitteen. Sitä ei tarvitse moneen kertaan säätää, mutta siihen laitetaan sellainen mittakello, joka tarkkuus on 1000 milli. Wow. Joo, se pitää semmoisella vetää paikalleen. Joo, no tuossa saattaisi lähteä järki, kun lähtisi 1000 millin tarkkuudella tekemään. Joo, ei näitä voi. Mut oon mä kyllä miettinyt, että nyt tämähän pelaa ilmeisesti täysin niin kuin näön varassa, eikö? No tällä hetkellä ainakin. No juu, no epäilemättä joo. Mut siis kyllä se tuntoisesti on hyvä kans sulla. Siis Aha. jossain vaiheessa joutuu ehdottomasti niinku tunnuttelemaan sitä pinneen kireyttä. Joo. Niinku, Löytyykö semmoista jotain mittalaitteita, millä sitä on. Aha. On. En tiedä. Niitä on kalliita ja sitten niitä on kiinalaisia. Mä en tiedä, että kumpaakaan te ei oikein ole jaksanut lähteä. Joo. Joo, eli ne on mennyt oikealle kirjaudelle vaikka ihan No kyllä nyt sillä se on niin sanotusti näppituntumalla. Niinpä. Ja sitten kun ne alkaa olla tosi kireillä, niin sit soi niistäkin huomaa. Mutta Joo. se on vähän kun ne on niin toisen puolen pinnat on kumminkin lähtökohtaisesti kireemmällä kuin toisen puolen pinnat. Kaikkea ei voi saada yhtä kireellä, tai sitten sulla on se vanne ei ole keskellä sen jälkeen. Vielä niinkin. Joo. Joo, justiin. No joo. Tolleen ne pinnat siihen laitetaan. Mä nyt vaan katsoin, että ne kaikki jos tuossa kiertää alussa tasan tarkkaan. Niin Niin, että ne on saman verran sisässä. selkeä mä veän vaikka sanotaan, että 3 täyttä kierrosta jokaista niin nippeliä sisäänpäin vielä, kun tää näyttää niin löysältä. Joo. Niin toivon mukaan se sitten tulee niinku valmiiksi suorana tavallaan. Niin. Jos uudistuksen tarvitsee sitten niin hirveästi käyttää aikaa. Mutta kyllä siihen aina menee, Joo. No joo, nyt ne olisi niinku kaikissa pikkusen pilkottaa kielen. Okei. Ja nyt tässä kohtaa on hyvä sitten ottaa toi käyttöön. Okei. Eli tätä vannenauhaa ei vielä. Ei, vois senkin että itse asiassa laittaa, mutta ei sen. Eli tää on nyt sit kiinalainen. Se. Joo, tää on tosi kiinni. No, mutta tonne kiinalaiset kyllä osaa tehdä. Ja tässä on tää vannenauha kans. Joo, en mä sitä vielä laita. Aha, okei. Ei se voi sitten laittaa. Joo. Eli sen mä huomasin, että siinä on jonkinnäköinen asteikko. Ei sitä, ei sitä ole mitenkään kalibroitu mitenkään millään tavalla. Niin, mutta siis meinaat sitä, no joo, eli Sitä ei se on ole. kuitenkin jonkinnäköinen referenssi, mitä vastaan sä voit katsoa, että se hei. Niin, kyllä, se siinä on. Joo. Eli tähän käy ihan yhtä hyvin joku pyörä taka-akseli, tai mikä se on takaharukka. Niin, eli se voi tehdä pyörän takahaarukas. Voi. Mutta siinäkin pitää olla joku paikka, minkä sä saat laittaa niin kuin lähelle sitä vannetta, että sä näet, että... Eli se vanteen... Totta. Itse Joo. olen joskus jotain nippusiteitä kiinnittänyt siellä No, ja taitellut no niitä sitten laitetaan nippu sinne Niin. osoittimeksi, että joo. Jep. Joo. Et kyllä näitä voi niinku... No, saadaan pitää kiittää. Ei siinä tällä hetkellä. No, nyt ehkä. Jep. Sillä on suuri. Ei tää on niinku todella huono tää teline, mutta se on ehkä riittävän hyvä kumminkin. Ei kun nyt se ei ole tasan maalla. Se ei ole tasaisella lattialla. Joo, no se. Joo, mutta ei se silti ole niin. No joo, justiin. Jos laitat sen kumimaton palan sinne jalkojen alle, niin voi vähän helpottaa vielä. No joo. Kyllä. Niin, sitten mä lähtin vaan nyt, kun ne kaikki on niin tietysti kierteen alkuun, niin sitten vaan täyskierros jokaista, tai siis että vetää täyden kierroksen jokaista vaikka, no arvioit kuinka paljon sitä puuttuu, niin tässä vetäisi varmaan 3 täyttä kierrosta. Eli tuo työkalu, millä sä niitä nippeleitä väännät, niin oli semmonen, missä se on niin kuin, toi on se, mikä on suora. Joo. Eli niitä on kahdenlaisia. Tommonen, jossa tulee niin kuin se neliö on auki koko reuna yksi. Joo. Ja sitten
sitten on semmosia, mä laitan valokuvat tonne vielä Joo, sitten näistä. missä on vain yksi kulma auki. Joo, jos on kulma auki, joka on sitten se, mikä takertuu paremmin siihen. Mutta sulla ei nyt ollut just sen kokosta näin Ei sopiva. Joo, okei. No nyt sä... 3. Oliko siinä 3? Joo, Mä olin nyt- laskussa sekaan. Katsotaan palusta. Öö, Parempi ottaa sellaista innoittua, jos joku on jäänyt. Joo, justi, joo. Eli se on niinku... No nyt näkyy kohta tuossa. Tuossa ollaan siinä tyvessä. Ja sitten niin hyvä katsoa mihin se osoittaa vaikka. Ja sitten sieltä 1, Joo, 2 ja ja vielä yksi. 3. Kolme. Ja seuraava. Seuraava, niin ja koko kierros vetää tolleen, niin se on hyvä sitten. Niin kuin joku lähtökohta. Joo. 1. Tää on kyllä 2. No niin, nyt sitten on pinnat kiristelty niin kuin semmoiseen, no, semmoiseen kireyteen, ettei se enää hetku omine aikoineen se vanne, vaan että se on tosiaankin kunnolla niiden pinnojen varassa. Ja se on yllättävän kireä itse asiassa jo tässä vaiheessa, mutta ei lopullisessa kireydessään. Semmoinen lievä sormikireys. Tässä kannattaa olla sitten tosi tarkkana, ettei vedä liikaa kireelle, liikaa kiristele niitä. Siinä käy näköjään niin, että jos sä alkuun menee hyvin, mutta sitten kun sä rupet pääsee loppuun niitä pinnoja, niin ne viimeiset on niin kuin aivan perhanan kireitä. Ei hyvä. Eli siinä kannattaa olla varovainen, että kuinka paljon kiristää niitä. No, nyt seuraavaksi sitten yritetään ottaa siitä, tai ei yritetä, vaan otetaan pois vipotus ja pompotus. No joo, eli pompotus on sitä, että se keskiö ei ole ihan keskellä sitä, vaan siellä on heittoa siinä vanteissa niin kuin säteen suuntaan. No, vipotus, eli tämä oli pompotus. Voitte kuvitella, että se pomppii tiellä sitten, jos on oikein pahasti kierrossa, niin sillä ajaminen on niin oikeasti mielenkiintoista. No sitten vipotus on se, että se ei olekaan niin kuin, kohtisuorassa akseliin nähden se vanne, vaan se on jotenkin vinossa, jolloin se vaeltelee. Ja pahimmillaan se on vielä niin, että se ei ole niin kuin, suora, vaan se saattaa olla käyrä. Eli sen takia sen oikaisu on tehtävä itse asiassa nyt ennen kuin tehdään mitään enempää. Ja tässä kannattaa pitää huoli siitä, että pinnat ei kiristy liikaa. Eli hyvin herkästi, aina kun kiristää jotain, niin jotain pitää löysätä. Eli ettei käy niin, että siellä menee joku pinna aivan sikakireelle. Sitä ei kannata yrittää. Eli oikaistaanpas nyt se vanne. Katsotaan, miten suoraksi se saadaan. Joo, ne toleranssit. Hirmuisesti asiaa kyseltyä, niin näkyy olevan niin, että 5 miljoonaa aivan liikaa, milli, menee. Se on jossain niin kuin, sanotaan, että jos siinä näkee vipotusta tai pompotusta, niin sitä on jo periaatteessa liikaa. Sitten myöskin niin, että, ja näkee nimenomaan, että kyllähän siitä voi mitata vaikka 100 millin tai peräti 1000 millin tarkkuuteen, mutta ei silloin enää mitään järkeä. Niin kuin poika tuossa moneen kertaan sanoi, että ne renkaat on jo sinänsä epäkeskeisiä ja vipottavia. Että, joo. No niin, eli mitäs tuosta vielä? Ei mitäs siinä, katsotaan miten se oikaistaan.
sit voi katsoa vaikka seuraavaksi tällä, niin kuin, että onko se mitenkä, niin, onko sitä heittoa niin kuin näin päin niin kuin pystysuunnassa. Jos kaikki meni hyvin, niin ei oo. Ei oo. Mutta on. Ja Tossa kohtaa taisi olla joku. kumpi on niinku pirullisempi heitto pyöräilijän kannalta se aksiaalinen, eli nyt tämä, jota katsotaan, eli että se ei olekaan keskellä tuo akseli, vaan se on sivussa, joten pyörä on siinä ympärillä, vai radiaalinen, jolloin se vipottaa se rengas? No. Niin, no kumpikin on paha. No niinpä. mutta vannen jarrut, jos on niin se, että se vipottaa, niin sä et pysty jarruttamaankaan. Joo, just kun se aina vaan niin hinkkaa joltain puolelta, sä et saa säädettyä niitä jarruja sillä, että ne ottaisi riittävän tehokkaasti. Joo, just. Mutta no tässä ei ole sitä ongelmaa, mutta ei se kiva siitä, että se. Mutta itse niin päällykumeissakin saattaa olla sillä, että se niin keskiviiva saattaa vaeltaa joku 3 milliä johonkin suuntaan ja sillä niin että se. Sitten kun sä olet kumin päällä, niin vaikka vanne menee ihan suorassa, niin kumi voi tehdä aika mutkaa siinä Joo. päällä. Ei ole mitään uutta. Joo. Mut joo, no tästä nyt näkee, ei tää ole mikään ihan suora tämä tapaus. Mutta tossa on niinku tossa oli niinku. Eli siinä se on. Onko tässä nyt se saumakohta justiin? Kato joo, tästä myös puhuin, niin se saumakohta on vähän semmonen, että se on se saumakohta. Että se vähän väkisin hyppää siinä johonkin suuntaan. Tai sitten sä väännät sen pinnoilla sillä niin toista toisen suuntaan, toista toisen suuntaan, niin että sulla on niinku, joka toinen on hirveän kireä ja joka toinen niin, hirveän löysä sillä että sä saat sen vanteen väännettyä suoraan, mutta sitten sulla on pinnat ihan millä kireellä sattuu. Niin. Siitä nyt sitten pitäisi semmoinen joku hyvä kompromissi löytää niiden kahden välillä, että pinnat olisi suurin piirtein tasakireydellä ja se ei kuitenkaan ihan hirveästi hyppisi. Ja mä luulen, että tossa nyt näkyy kyllä, että se periaatteessa tätä puolta voisi ottaa vähän ulospäin tähän asti ja sitten tätä ehkä vähän sisäänpäin tässä. Eli nyt siis korjataan sitä vipotusta itse asiassa. Ei vaan sitä niinku tätä mitään pomputusta on. No pompotusta, joo, okei. Mä lähtisin nyt siitä, että Vipotus ja pompot. että näitä voisi vähän vaikka kiristellä täältä, niinku, näitä kannattaa 4 ryppänä. Eli nyt jos sä kiristät sieltä, niin se menee se vanne sisäänpäin. Niin, sisäänpäin. Joo. Niin. Eli se siis tuolta tulee ulospäin siis samalla toiselta puolelta. Niin, mutta ei niin paljon. Eikö niin, että se ei tule niin paljon? Se tähän leviää myös sitten niin kuin sivusuuntaan niin. Vähän. Eli tää on mutta ei tämä niinku sivusuuntaan nyt tässä leviä, tai se niinku ei näin päin tietenkään. Ei, mutta siis se leviää niinku silleen, että se menee vähän alaspäin, mutta se myöskin leviää sivulle päin. Jep. Niin, joo. Joo, näitä mä ottaisin vähän noin niinku sisäänpäin nyt tästä. Okay. Se oli 5. Ja sitten tämmöisinä 4 niinku nippuina. Aha. Mun mielestä on kivaa tehdä, koska ne niinku sitten pysyy se niinku sivusuuntaan toi samana sitten kanssa. No joo. Niin nyt sä siis otit koko renkaan puoliska niitä meistä. Joo. Koska se näytti vähän siltä se tilanne. No. Tää on hyvä juttu. Se näytti vähän siltä se tilanne. Tota ei voi mitenkään saumakohtaa saada. Jätä se pomppuksi. Niin, se pitää jättääkin. Ei se nyt sitten tarvittaa muuta saada suoriksi. Niin. Joo. Okei, siinä oli sitten toisen kerran se taapas jossain tuossa. Tässä. Siinä taapasee toisen kerran. Eli joo. Siitä voitaisiin ottaa se oli just tossa kohtaa, niin voisi ottaa vaikka noita 4, ei noita 4, kun
Missä kohtaa? Tässä kohtaa Joo. rauhassa. Eli tää olisi se, niin vaikka tuota jonkun verran sitten näitä vähän kanssa. Siitä ympäriltä muutama sitten kanssa. Otetaan vaikka vähän enemmän, ja sitten tuo noita pikkasen vähemmän. Joo niin, justiin. Oho, vieläkö se rauhassa? No se oli se sauma vissiin. Joo. Ja, no ei se nyt kyllä ihan hirveästi. On siinä ehkä vielä jonkun verran, mutta se on vähän kuin... Niin, no Sauna. se on se mikä se on. Mä luulen, että tuossa on vähän vaikea. Tossakin olisi pieni niin kuin sisentymä. No. Siis No, ei siinä- tätähän pystyy niin jatkaa maailman Näin läpi. jo, näin jo. Ja niin kuin, jahtaa omaa hääntään ja ottaa ne viimeiset paperiliuskanlevyset. Jep, Joo. jep. Mutta jos Se on jos- luojan lykky, ettei sulla ole siinä kuule semmoista niin kuin heittokelloa. Niinpä. Ja sitten kun ne on niinku, ollaan about suorassa molemmin päin, Niin. no niin, nyt on aika lailla, niin sitten sen jälkeen ottaa vaan kiinni pinnasta, lähtee niinku, ravistelemaan pinna kerrallaan. Ja sitten kun huomaa, että on niinku joku epätasaisuus, ja sit tässä, tää on löysä, tää on kireä, Niin. niin tosta vaan kiristää, löysyttää. Ne pitää hoitaa silleen paremmin. Joo, sama homma tässä. Kireemmäksi ja löysemmäksi. Tätä joutuu ihan huolella pyörittää. Joo. Ja se on myöskin nelijalkapakoissa semmoinen juttu, että kun sä niitä sitten viimein oot saanut sen tasan, niin sen jälkeen siinä on seuraavana aina vuorossa niin kaikkien leukojen että tarkistetaan kirjaus. Ja hyvin usein siinä yhteydessä työkappale muljahtaa sivuun. Eli se joutuu keskittämään uudelleen. Jep. Et se on hyvin tuttua puuhaa tämä. Tämmönen. Joo, tämähän olisi semmoinen mittarikin varmaan olemassa. Voi ottaa lukemaan. Toi oli toi ja toi oli toi. Ja mä voin saada hiastakin. Joo, ja siis oikeesti tuo varmasti, mä voin hyvin kuvitella, eli tässä kohtaa niin näppituntuma on varmasti kaikkein tehokkain. Joo. Siinä oli löysän näköinen, mutta se oli vain näköinen. Joo, ei se ollut mitenkään erityisen. Katsotaan, me joku tekee tämän parin 3 kertaa. Jaa. Sitten kun mä kohtaan tässä oikaisen sen, niin sitten se taas joutuu tekemään uudestaan. Niin se joutuu tekemään molemmille puolille. Joo, ja sitten ei voi ei voi verrata, koska sitten se vaan painat se sivu. Se vaan tee. Tavallaan, että Niin. jos sä haluat pitää sen niinku keskellä, niin sun pitää... Ja siis... Niin, koska tää ei tuu keskelle napaa. Niin toisella puolella vaan pinnat on aina kireemmät kuin toisen puolen. Joo. Lähes aina. Ellei sitten ole ihan symmetrinen napa, mutta niitä ei hyvin usein ole. Joo. Ei nyt tuntuu, että ne olisi aika lailla. Sitten se meni. Nyt se meni kyllä joo. Joo. Se on. Sitten vaan uudestaan. Ja sitten sen jälkeen taas katsoa. Ja sit kun, kun se on suorassa ja pinnat on samalla kireydellä, niin sit voi tehdä sen loppukiristyksen. Ja sit voi vielä katsoa kerran, että se on suorassa ja oikein. Joo, just. Mutta tässä vaiheessa, kun ne on, ei ole ihan hirveän kireitä, niitä pystyy kokeilemaan helposti, niin tässä vaiheessa on hyvä laittaa se... Niin, eli niitä ei kiristetä lopulliseen kireyteensä vielä, vaan nämä on periaatteessa löysänä. Joo. Yes. On kyllä. Joo, tää voitais vielä vähän... Vois kohta katsoa sen että se on keskellä toi napa. Ja nyt kun se on saatu se vanne niinku suoraan
sillä tavalla, että se ei pompota eikä vipota. Niin siinä on nyt sitten seuraavaksi on käynyt melko usein ja varmasti käy niin, että kun siinä on se akseli näin siinä ja vanne ympärillä, niin siinä se ei ole se pyörän napa keskellä sitä vannetta. Sen pitäisi olla. Meidän tapauksessa siinä oli liki 20 milli heitto. Eli ne pitää saada ihan keskelle. Se napa pitää saada täsmälleen keskelle. Muuten se ei sitten tietenkään polkupyörässä asetu sinne haarukkaan nätisti keskelle. Ja sehän on problemaattista. No niin, katsotaan miten se tehdään. Miten saadaan se oikastua. No okei. Mulla on myöskin semmonen metrin pituinen tommonen... No se on ehkä... No hei, toi on hyvä, toi pienin noista. Siis mikä? Tämä? Se. Ai tää on hyvä. Se on varmaan ihan hyvä. Miksi tää on hyvä? No en mä tiedä. Se näyttää ihan hyvältä. Eli nyt juttu on siinä, että joku suora tikku, ihan suora tikku. Joo. Ja tuolta vanteen reunan ja navan keskikohan kautta. Ja sitten katsotaan, että paljon se on tosta. Niin, mitäs toi sanoo? Tää sanoo, että se jää tohon. Tää menee väärään suuntaan nämä luvut. Mutta pitää katsoa, että kaikki osuu kohilleen hyvin. Ja sitten 12 ja sitten tohon vähän päälle. Eli tää... Okei, se tarvitsee sellaisen. Joo, ei mitään. Mulla ei oo Ei, tää on ihan hyvä. Okei. 12 ja 2 siihen, tai 12. No joo. Hetkinen, mutta siis otat sitä ruuvin päästä sen. Niin. Eikö ne ruuvit oo Ne on just samalla kohdalla tässä kohtaa. Mutta se on jokainen napa, mistä se lähtee. Mutta niin se mitataan noiden ruuvien ulkopinnosta eikä suinkaan navasta itsestä. ei. Ja tässä nyt tulee tuo jos se oli tossa kohtaa, tässä on 2 senttiä melkein heittoa. Vähän alle 2 senttiä heittoa siihen edelliseen mittaukseen niin tässä etäisyydessä. Siis tää on nyt sitten, jos nyt ajatellaan, niin se on 13,5. Niin, mutta Niin on siis tää oli väärinpäin tässä. Joo, 13,5. Nyt sä käydät sen toisinpäin. 12,2 oli toi toinen. Okei. Joo. Joo. Tai ootas. Niin, no joo. 13,5. Niin se on 13,5 kohdalla, mikä liekin luku. Niin, kyllä. Se ei mittaa mitään, mutta se on vaan luku. Yes. Niin, ja tämä on taas sitten 11,9 kohdalla. Niin, eli siis se olisi, edellinen oli tuossa 13,5 paikalla ja tää on nyt yli 5 milliä. Niin joo, okei. Eli 10 milliä, 15, 17, 25. 17 milliä ainakin. Joo. Mitä sitä tulee? Joo, semmoista se suurin piirtein on. Ja nyt kun se kulkee tuon oman keskikohdan kautta, niin se on puolet siitä. Ja eli tää on nyt, se pitäisi saada tänne päin liikutettua tätä napaa. Kun tätä vannetta pitäisi tänne päin saada liikutettua, siis jos sä saat 17, niin 9 milliä, 8 milliä tänne päin. Tätä niin vannetta tänne. Joo, 8 milliä. Joo, no ei siinä muuta. Siitä vaan aletaan liikuttaa. Eli siis löysetään toista puolta, Joo. kiristetään toista puolta. Jep. Kuinka paljon? No, Kokemus sanoo, että 3 kierrosta kumpaan. se on, mitenhän paljon se olisi? Mä luulen, että sitä saa melkein kierroksen ottaa ainakin. Ei kun on, saa enemmän, se on 1,5 kierrosta varmaan. Niin. No mut Tää on joo justiin, eli niitä pinnoja, jotka päätyy, siis kumpaan suuntaan sitä nyt piti liikuttaa? tonne päin. Okei, jos Eli nää pitää tulla kireemmässä. Niin. Nää löysemmäksi. Eli tämän puolen pinnoja lyhennetään ja sen toisen puolen pinnoja pidennetään. Niin. Okei. Jep. Joo. Jaha, ai se on semmonen duuni. Nyt se kiitos mitenkä. No, ei kai se tipaa. Se kävi kattoo. Joo. No jos pistää vaikka, pitäisikö sen 2 kierrosta laittaa. Kannattaa ehkä ensin vaan löysyttää tämän puolen pinnat. Miksi sä yleensä oot tehnyt? En mä tiedä, vähän riippuu miten kireänä ne missäkin kohtaa on, mutta nyt ne niinku on semikireellä jo. Jos ne on saman kireyksissä, niin se nyt kannattaa niinku sitten
nyt puhun vaan mä en tiedä mistään mitään. Niin, Mutta ei vaan pointti on siinä, että se, jos sä niinku, jos sä nyt lähdet vääntämään sitä, niin se vanne niinku yrittää ne pinnat vääntää vannetta mutkalle, se on aika hankalaa sille. Varsinkin jos sä isoja harppauksia teet, niin kuin montakin kierrosta kerrallaan. niin. Sen takia kannattaa löysyttää ensin yksi puoli ja sen jälkeen vasta kiristää toinen. Et kun ne on jo valmiiksi aika kireillä nuo pinnat, niin se vääntää sitä niin paljon, että se on hankala tehdä ja se on myös niin se. Okei, eli ne kannattaa ensin löysätä yhden puolen pinnat ja sitten mahdollisesti kiristää ne toisen puolen. Riippuu siitä, kuinka paljon siirrät ja kuin kireillä pinnat on lähtötilanteessa. Mutta nyt ne on sen verran kireillä ja sitä pitää niin paljon siirtää, niin mä lähtisin löysyttää yhden puolen ensin. Niin, joo, aivan. Eli Aika paljon se meni vinoon. No niin, nyt on saatu näköjään vanne keskelle pyörän napaa. Ja se on suorassa ja se on ei vipota eikä pompota. No niin, valmis? No ei nyt vielä ihan. Vielä on yksi juttu, eli sille pitää tehdä loppukiristys. Eli tämä tapahtuu niin, että eli kokeillaan niitä pinnoja, hetkutellaan, no sitä on jo tehty jonkun matkaa, että on yritetty pitää sitä pinnotusta niin kuin tasakireänä. Se on tärkeää, koska jos se jättää kaiken sen säätämisen tänne loppupäähän, niin siitäkään ei tule hyvä. Eli se on semmoinen, tämä ei ole semmoinen ihan niin kuin tarkkoja nämä pinno- ja asennusprosessin rajat. Joo, okei. Hieno sanahirviö. Eli ei ole niin kovin tarkkoja ne rajat, että siellä on vähän kaikkea tehtävä koko ajan. Niin kuin mä tuossa moneen kertaan sanoin, niin tämä on vähän niin kuin nelileukapakan säätö. Eli tämä on semmoinen, että tehdään ensin yhtä asiaa, sitten toinen asia menee vähän pieleen. Eli tässä kaikki vaikuttaa kaikkeen. No, joo. Eli siihen tulee, nyt tehdään se loppukiristys ja sen jälkeen voi sanoa, että okei, tämä on valmis. Eli nyt siis vielä kerran kireys. Eli se on nyt suora. no ei. No, mutta siis silloin Se on suora, mutta se ei ole suora. Siellä on se liitoskohdassa oleva möykky edelleenkin. Joo. Eikä sitä nyt saa pois. Se nyt on sillä sen möykyn kanssa niin suora kuin se voi olla. Ja. Sillä järkevällä aikataululla. Mutta siinä ei ole tämmöistä heittoa yhtään. No, Ja puoli sanoisin, että se on millin pielessä joo. sivu. Siis kyllä se tähänkin kun suuntaan heittää. Itse asiassa just sen sauman kohdalta tässä Joo. se on vähän vino siitä kohtaa. Sitä ei saa suoraksi. Selvä. Mutta sitten siinä on myöskin nyt, eikö se ollut niin, että siis tämä vanne on keskilinjassa akselinäinen? Niin kyllä. Joo, Joo. okei. Eli se on täältä akselin päistä tai siis tuosta niinku haarukan niinku, mihin se tulee kiinni, niinku haarukan sisäpinnoilta on sama matka tuohon vanteen niinku. Joo, no silloinhan se on, alkaa olla niinku koko lailla. Ja nämä nyt on sillain niinku nää ei ole vielä kunnolla kireitä. Eli siitä vedetään vielä kierros ympäri kiristä ja sitten katsotaan vielä kerran. Joo, sit vielä voi tehdä jotain. Joo, eli mä äsken kokeilin niitä kiristä ja ne on muuten sitten, mun mielestä nämä on, siis näitä ei pysty kiristämään millään helkatin pihreällä. Ei. Ne on pakko kiristää tuollaisella työkalulla, niitä ei pysty, eli ne ei ole missään sormikireydessä. Ne on paljon kireämmällä. Niin, Ja sittenhän toi hankaa tuolta, ja niin kuin sanoit, että joku haluaa, että nämä kootaan öljyn kanssa, mutta miten se nyt oli? Niin, no siinä on ongelma se, että se saattaa lähteä irti. Siitä on monta koulukuntaa pahaa sit sanoa, että mikä olisi paras, mutta että sinne voi laittaa öljy noihin pinnojen päihin kierteisiin, niin sit se on ehkä vähän helpompi kiertellä. Mutta toisaalta niin on siellä kyllä niin kitkaa tuossa niin sen nippelin päässä ja tuossa niin vanteen pinnassakin. Niin. Joo, eli siis toisin sanoen, ja siitä voi olla sellainen ongelma, että ne irtoaa sitten. Niin, varsinkin jos jossain se löystyy, niin sitten se saattaa piirillä. Siinä on nyt, se on melkein valmis, eikö niin? Joo, melkein joo. No wow. No, okei. No niin, vanne on valmis. Tässäpä se tämmönen. Ja tää ei ole mitään muuta vailla kuin, että siihen nyt sitten
laitetaan rengas päälle. Sen nyt minäkin osaan tehdä. Sitten tähän tulee tämmönen jarru. Tää on vähän normaalista poikkeava. Tämä ei ole levyjarru. Tästä äkkiä voisi sanoa, että joo, se on levyjarru. Ei se ole levyjarru, se on rullajarru. Ja nämä on jäähdytysripoja tässä ympärillä. Se pelaa rasvan viskositeetin kanssa tuo. Se on hyvin pehmeä ja tehokas. Eli jos joutuu kovasta vauhdista pysäyttämään, minä kovassa no joo, tuo on hyvä. Siitä ei häviä jarruteho. Niin kuin levyjarrusta saattaa kadota, polkuperäinen levyjarrusta, jarruteho kadota. Ja toisaalta taas sitten niin kuin nämä vannejarrut, jotka jarruttaa vanteita vasten, niin niistä saattaa ne kumit niin kuin, muuttaa toisiin maisemiin niin, että siellä, tai jäädä tien päälle. Niin, että sulla on loppujen lopuksi alumiinia vasten ja se aiheuttaa ongelmia. Mutta tästä on hyvä jatkaa. Tää on, no siinä ei ole heittoa niin paljon, että näkis. Sen lisäksi näähän joutuu kun täällä on ajettu joku parisataa kilsaa, niin on syytä nämä pinnat tarkistaa, ettei siellä ole löysiä tapauksia. Aha, okei. Joo, mutta tää on... Tää oli tässä ja suurkiitos pojille, omalle pojalle ja pojanpojalle. Siellä saatatte huomata, siellä vilahteli jossain välissä poikia enemmänkin. Seuraavassa episodissa sitten käydään käpäliksi. Mulla on tainnut tulla jo tiiviste. Eli me saadaan se lamellikompressori ilmeisesti nyt koottua seuraavassa jaksossa sitten. Siihen saakka. Moi moi!